No nyt. Nyt on se päivä lopultakin. Sinne majavajahtiin päästään. Pannaanpas tuo eestä pois. Majavajahtiin päästään. Tänään. Nyt lähdetään. Kello on nyt 20 yli 1. Kello 16 on salaisessa paikassa meillä treffit. Jani, jonka nimi on muutettu. Tai treffit. Siellä on semmoista treffit. On vaan niin kuin tapaaminen. Majava tapaaminen. Sitten mennään tutkimaan vähän paikkoja ja illalla pamahtaa. Ihan varmaan. Rihlakko on kohillaan, kaikki on valmiina. Mutta tuohon on jännä sitten, kun tällä majavallahan on semmonen joku anaalirauhanen tuolla, mistä tehdään hajusteita, hajuvesiä ja muuta. Mä pohdin, että olisikohan se, tykkäisiköhän se, jos laittaisi niinku itse jotakin semmoista hänen hajustaan tehtyä miesten hajuvettä. Mutta en mä löytänyt mitään semmoista, ei mulla oo täynnä hankkimaan sellaista. Joo, sitten oli muuten hauskaa. Oi herra jumala. No ensinnäkin, on tullut tarjouksia Sorsaputkesta. 37 euroa, ihan reilu 30. Joku laittoi, että tähän vapaan viereen, niin 40 plus. 40 yli siis tarjottu. En mä nyt tiedä ihan sillä lähtisi tekemään kyllä, mutta toinen juttu siihen Sorsaputkeen liittyen olisi kyllä hauskaa. Tuli tämmönen Yleen uutinen vastaan. Näin pyöräytät sorsan tekopesän 45 minuutissa. Vähän heinä ja verkko. Juu, niin justiinsa. Kuka tahansa luonnonystävä voi rakentaa tekopesää ja auttaa sorsia. Sitten juttua luki eteenpäin, niin veli-Matti Pekkarinen Mikkelistä ilmeisesti niin opastaa, miten tehdään 45 minuutissa. Ja hän muuten oli tehnyt tommoseen rumpuputkeen suoraan tuo jutun. Se epäilee, että mitenköhän kuuma se on kesällä. No. Suomessako? Tosi kuuma varmasti. No ei mitään, sitten tässä oli vielä työkalut. Tämän verran vaan tarvii työkaluja. Menkääpä katsomaan se meidän video, kun tehtiin yksi sorsaputki. Oli muuten pikkusen enemmän työkaluja. Menee tunteisin tämä homma. Joo, tämä oli sitten paras vielä. Yhden tuupin tekemiseen aikaa kuluu noin 3 varttia. Mutta jos on kaveri auttamassa, pesän rakentaa puolet nopeamminkin. Kyllä. Se on ainakin meille ja monella muullekin, että jos on kaveri auttamassa, niin menee edes 3 kertaa pitempään yleensä. Tämä oli ihan puppua tämä uutinen, että se voidaan unohtaa. Me ei tommosia sulateta kyllä. No, se nuolukivi sitten. Se harmaa. Vaan tuohon viereen kuva. Ei toimi. No, Mika kävi just äsken laittamassa valkoisen kiven siihen viereen. Samalla vaihdettiin vähän kameran paikkaa sitten, tai toisen kameran paikkaa. Sivumpaa, että saadaan vähän eri kulvaa kulmaa. Nyt nähdään, siellä on harmaa ja valkoinen vierekkäin. Samalla tasolla otetaan kelpaaksi kumpikaan kaurille. Tässä haettiin kamera pois. Tää viedään sinne sorsaputkeen sitten. Tähän pitää rakentaa. Täällä on reitit jo valmiina ja akkusysteemiä, niin tää alkaa sitä värittelemään huomenna, mutta nyt mennään sinne majavajahtiin. Se on jännää kuin mikä, se on jännää kuin mikä. Joten käykääpä ensin katsomassa. Tässä vaiheessa pause. Ja sitten menette katsomaan tuon linkki yläpuolella sen majavajahtiin valmistautuminen. Ja tiedätte vähän mistä on kyse sitten. Tässä selviää tuokin kohtalo silloin. Mutta vähän taaksepäin pitää kyllä tuohon ampua. Tai riippuu mitä se pää siellä nyt on sitten. Mutta ei kai siinä mitään. On kaunis päivä. Lämmintä. Vähän tuulinen kyllä on ehkä. Mutta nyt vaan huitastaa enemmittä puhetta sinne salaiseen ajopaikkaan. Siellä on tiedusteltu niin, että kuulemma nyt on hyvät mahdollisuudet epäonnistua. Yes. Nähdään siellä. No niin, nyt päästiin tänne, tuu vaan kuule tänne päin, nyt päästiin tänne jahtimaille, eli tässä on meillä Jani, jonka nimi on muutettu, Majava, eli massekeisari, eikö niin? No kai sitä niinkin voi sanoa. Etkö sä kuitenkin on ampunut jo useita kymmeniä? 50 ruutivehkeellä ja 12 jousella. No niin, ja mä en ole ampunut yhtään vielä. No eiköhän tänään ole tilanteessa. Tänäänkö meinaat? Kyllä mä vähän epäilen. Jani nimittäin, tuossa kun oltiin viestitelty vähän aikaisemmin, oot kattonut videoita joskus? Olen. No niin, tuli siitä vähän puhetta, että vois majavajahtiin päästä. Ja minähän olin heti, että ilman muuta, että pakkohan se on päästä. Niin sitten puhuttiin vähän puhelimessa, niin hän lupasi, että hän syö hatullisen skaa, jos ei, siis jos emme saa, vai jos niin. Ei on. Jos ei saada majavaa. Ai jos ei saada? Niin. Okei, että jompikumpi saa, niin. No mitä jos riittääkö se, että jos tulee ja mä oon mun ohi? Onko se sama kuin onnistunut? No, sit sä voisit mennä uimaan. Eikö se ole sillä lailla? Ai se menee, että joo, saako ottaa vaatteet pois kuitenkin? Se on ihan oma valinta.
Tuo on kyllä semmoinen, että niin mulla on ollut pikkusen köhää, että katsotaan nyt, niin. Että... Mutta sehän voi tapahtua muutenkin, että jos ampuu huonosti, niin joutuu sittenkin uimaan sen majavan takia. No eipä tuo nyt niin leveä paikka ole, että kyllä siinä tilanteet pitäisi semmosia olla, että koukun kanssa pärjää. Katso nyt, sä näit varmaan videolla, kun Juu. Mä tein. Mitä sä oot mieltä? Tuolla pärjää aivan täysin. Oikein terävä ja sitten tässä on kato vielä... Juu, jatkovarrella. Jatkovarrella, niin. Tuolla pärjää. Tätä oli kyllä kiva puuhata. Se pitää kantaa sinne ja mulla on tavaraa muutenkin paljon, mutta... Eli onko se miten levetä nyt puroa jokea? Mitähän se nyt olisi tuo? Olisikohan se joku... Voisiko se olla 5 metriä noin suurin piirtein? Okei, eli siitä sitten. Ja nyt kun passipaikka tulee, saapaa mut johonkin passiin. Tiedetään suurin piirtein mistä päin ne ehkä. Okei, se on aika hyvä. Ja nyt kun tulee, niin pitääkö mun valita joku tietty yksilö vai? Ei, kun se on mikä sieltä tulee. Se mikä tulee, ei tarvitse mitenkään se, joo. No niin, se on niin. Ja nehän on Euroopan majavia. Euroopan majavia, joo. Ja teillä on poikkeusluvat niihin, koska muutenhan sitä ei saisi vielä, tai ollenkaan ampua siis. Euroopan majavaa. Ei. Joo. Niin se on niin eikä täällä muita olekaan sitten. Ei, no niin. Joku eurooppalaisia. Asia selvä niin. Joo, rajat on kiinni, niin Juu. Ei edelleen poiskaan pääse. Ei. Niin niin. Kyllä. Että eli... Viime vuosihan meillä meni, ettei me päästy jahtiin ollenkaan, ettei, kun ammuttiin muualta päin, kun yhteisluvassa oltiin ja nyt päästään jahtiin, kun on täälläkin paikat auki, kun on ollut tämmöinen tämä kevät ja niin. Oikeastaan koko talvi, että paikat on pikkusen aina silloin täällä ollut jäis, että nyt päästään jahtiin. Ja. Kyllä. Ja meillä oli tässä aikaisemmin piti tulla joku, sato vettä ja lunta ja sitten minä jännitin ja sinä jännitit ja nyt me ollaan täällä. Mikään ei voi mennä pieleen enää, että nyt on ihan selvä juttu. Niin, sitten kun se tulee sieltä, pitääkö odottaa maalle? No, vai veteen? Kaikki sanoo, että maalle. Mä en ole ampunut elämässäni vielä yhden yhtä majavaa maalle. Tässä on joskus kokeilla oikein. En mä, kun mä saan sen vetestäkin yhtä niin. Lailla. Niin... Eli se, kun se nyt tulee sitten sieltä heti kun on mahdollista, heti, kun mä ammun, mulla on rihlakko. Joo, ja sanotaan näin, että tuossa on nyt kuitenkin se ampumatkat on semmosia, että kyllähän sä siinä pystyt kiväärillä ampumaan sitten pitemmällekin kuin maalle. Jos maalle nousee, mutta niin päätäisesti lähdetään siitä, että siihen matkaan sä voit ampua sitä veteen päähän, minkä sä tiedät, että osuu päähän. Sanotaan mä en muista mihinkään matkalle. Sillekään mä voisin pitää. Mun pitää jättää ampumatta. Mutta jos oletetaan näyttämään, että sinne johonkin, jos nyt vaikka 50, Joo. Se nyt ei hirveästi ole väliä, koska kiikarilla on sit 70-40. Joo. Mutta mullahan tekee kädet näin ja jalat tällä tavalla, niin se on, se on sitten minun ongelma, mutta heti kun on mahdollista, niin ammun vai jäänkö odottamaan, että se tulee niin, kuin niin lähelle, jos että... Jos se ui sua päin, niin anna tulla niin lähelle kuin tulee. Mutta jos se rupeaa kato tekee sen, että se vaikka 30-40 metriin pysää parkkiin niin. Ja on keskellä ojaa ja se sua siikailee sieltä, niin verran lakuaa se. Joo, eli jos se ui koko ajan, voi odottaa koko ajan. Juu, jos se pysähtyy veteen siis, juu. Niin sitten on vaarana, että se lähtee... Juu, se epäilee, jos varsinkin jos se keskelle jokea ojaa jää, Joo. Niin se epäilee silloin jotakin, niin silloin tarkka, harkittu laukaus. Kyllä, se on. Mä oon koko yö sitä, kun mä en ole nukkunut ollenkaan, niin pohtinut sitä tarkkaa, harkittua laukasta justiin, että saa nähdä. Sitten se tulee lähemmäksi, niin sitten mä kannattaa vaihtaa... hauli puolelle ja... Juu. Mutta kyllä sen kiväärillä, jos sä tiedät kuinka sun kivääri käy, niin lyhkäsellekin matkalle, niin ei sitä suotta haulipiipulla kannata, mossa ottaa kiväärillä päähän. Niin. Jos et sä kerran kalloa talteen halua, niin Joo. Silloin se ei tarvitse muuta. Jos se oikein lähelle tulee, niin niin totta kai silloin pitää ottaa huomioon jo tuo piippulinja. Se oikein lähelle, mutta ampua pikkusen niin kuin... Joo, pikkusen ali. Niin, se lähtee sitten siitä, mutta okei, eli kun tulee tilanne, niin... Luoti taikka sitten hauli. Ja sä oot Jousella. Mä oon Jousella. Jousella matkassa ja sitten tuut sitten paikkaamaan, kun Joo, mä tuun sitten kyllä apuun. Ei, meillä on varmaan 30 metriä. Joo. Pyöreästi 30 metriä, kyllä. 40 metriä väliä, niin mä tuun sitten kyllä siihen. Ja justiinsa siinä on se, että sitten ei tarvitse edes välttämättä, jos se menee, jos ei nostokoukku satu riittään, niin. Jos saa mut vaikka toiselle reunalle penkalle, niin, Jousella. Niin mä ottaa Jousella Joo, sen, niin naru sitten pois sieltä. Okei, miten kiire mulla sitten, kun mä ammun? Jos. Ja niin miten kiire mulla on tämän kanssa mennä sitten? No sanotaan, sitten? Että mulla on ollut se, että mulla on aina, että se 10 minuuttia. Ai, siinä on 10. Sinähän ehtii polttamaan kaatosikaarit. No sitä mä en nyt kyllä suosittele tekemään. Ai jaa, se. Sitten vasta mun mielestä kaatosikaarit poltetaan. Ai se on liian. Ai jaa, joo. Mähän poltan monta kertaa etukäteenkin. No niin. Se on tällaista, mutta joo. Tässä on nyt jonkin verran tietoa jo.
Ja nyt käydään ensin katsomassa joku iso pesä. Sinne ei mennä nyt jahtiin vaan. Ei, ei mennä jahtiin, että se on tota... Käydään kurkkaamassa. Käydään katsomassa, minkä moni se on. No niin. Mennään kuule sinne ja sitten kun lähenee, kello on nyt vasta 17, niin kun lähenee sitten sitä jotakin 19, pari tunnin päästä. Niin, 7 aikaa mennään sinne ja tota, niin siinä on sitä aikaa laitella vehkeet, että ne on lähtenyt 8 jälkeen liikenteeseen, että sillä lailla 7, kun mennään sinne, niin kerkiä hyvinkin. Että. Loistavaa, loistavaa. Ja se on, että jos kerrankin lässäyttää hännällä, niin, niin kotios saadaan lähteä. Asia, okei. Okay. Ei onnistu sen jälkeen näiden eurooppalaisten kanssa, että mä oon niin paljon katsonut noita videoita ja noiset, kun kanukit, niin saattaa hakata vaikka kuinka paljon hännällä. Ja tulla uudestaan, joo. Mutta täällä ei tule. Että jos se lyö ja tuota niin sukeltaa, niin, niin voidaan siirtyä ensin eväisiä sitten kotiin. Kotiin lähtee sen jälkeen. Eli tota, niin tämähän voi loppua hyvinkin lyhyen. Jos tässä käy hyvin, niin, niin tämä loppuu todella lyhyen. Joo. Ja jos tässä käy vähän huonommin, niin sitten tämä loppuu vähän pitempään. Ai jaa, sä oot noin varma. Mutta tässä on se vaara, että mä mokaan sen, kato kun mulla on kameroita ja mulla mä rupean liikkumaan siellä. Ja... No. Onko sä pahalla päällä sitten, kun mä epäonnistun sen? En mä oo tota, no, niin täytyyhän, kato joskus ymmärrytä. On uusia asioita opetella. Niin, niin, oista itsekin. Mä yritän olla. Nyt kun mulla on täältä toinen kamera, mä paan sen, tota, niin, katsotaan ne paikat sitten, mä paan sen niin kuin lähelle, niin kun se pitää laittaa erikseen päälle, onko se liike jo liikaa? Ei, vaan sit, toi oli just mikä mun piti vielä sanoa. Niin, vajavalla huono näkö. Joo. Liikkeet kun on niin kuin hidastetusta filmistä. Niin voi tehdä. Niin, joo. Niin kuin muillakin mene. Eläimillä, joo. Mut sitten haju ja haju on niin kuin äänet. Haju ja kuulo. No, ei saa haista eikä puhua. Joo. Asia selvä, se on ihan helppoa. Joo. Se on juuri. Molemmat. Ei läpidetä enempää, mennään katsomaan nyt se pesä sinne ja katsotaan sitten jahtihommia. Jep. No niin, nyt päästiin tänne. Tämä on joku vanha, oikein pitemmän aikaa ollut tuotani, pesä tuossa. 30 vuotta. 30 vuotta ollut täällä majavia ja tässäkin on näköjään käynyt vähän pikkusen... Talvellisia kaatoja. Pikkusen käyneet tuotani, ne on vaan kaatanut sen tuohon. Ei ole ihan loppuasti hoidettu. Ei se ole. Ja se on, kun ei ne kalapakkoista loppuun asti, että kun tuuli vähän painoa, niin ne vetää ennut. Niin, mitä sitä hullu, paljon tekee hommia, että tekee vaan vähän matkaa ja sitten tuuli hoitaa loput. Kyllä. Ja tuolla taustalla sitten käännetäänpäs kameraa, niin täällä taustalla on siis tani oikein iso pesä. Joo, se on tonne. Se on halkasia varmaan 15 metriä kertaa 10 metriä. Ja se on aika iso jo. Joo, se on. Mitäs tuommoinen pieni pesä sitten on? No ne on, onhan niitä tossa semmosia... Ikon penkkaa on tehtyä, niin semmosia sanotaan, että 3 metriä halka sieltä, niitä on useampiakin. Että. Niin tää on niinku oikein se majava no, klaanissa, niin oikein semmonen niinku kunnon no, iso tilallinen. No, tää on, se on, siinä on varmaan ollut tota noin useampi sukupolvi, mutta on niitä sitten vähän tietysti poistettukin. Mutta. Niin, että aina vaan laajenee. Joo, ja koko ajan niinku tuolla tästä 200-300 metriä ylöspäin, niin siellä on taas tuommoinen penkka on tehty, mihin on ruvettu kekoa tekemään päälle, että sekin on aika iso jo, että meillä on niin pirun iso alue tässä, missä ne pääsee. Että. No niin, tämä vaikuttaa mielenkiintoiselta, mutta tähän me ei siis jäädä, ei. Me mennään toiseen paikkaan. Mennään toiseen paikkaan, missä on melkein yhtä vanha pesä. Okei. Okay. Mutta se ei ole lähellekään näin iso, että... Täällä rupeaa nyt jännitys nousemaan siihen malliin, että no huhhuh. Siellä oli kaveri eilen kyttäämässä ja se tota noin... Niin, kellonaika on tiedossa, koska lähti liikenteeseen ja kahteen kertaan se sen näki siellä, että kyllä. Mä epäilen, että yhdessä matkaamme kotiin tänne. Ja tämähän on siis ihan selvä homma, että kun mullakin nukkumameno alkaa 9:00, niin se tarkoittaa, että meillä on puoli tuntia tunti siinä aikaa hoitaa tämä homma ja sitten lähdetään kotiin. No joo, sillä lailla mä meinasin, että me päästäis kotiin lähteen, niin varttia vaille 9. Nyt on oikea asenne kyllä, eikä semmoinen, että yritetään, ei, vaan mennään oikein tekemään. Siis ei sinne mun mielestä, tää on tavallaan niin kuin maanomistajille kiitosta siitä, että maat on vuokralla ja nyt kun on varsinkin näin paljon pahaa aiheuttanut täällä, niin totta. Koitetaan saada pois. Minäkin olen aivan tosissaan, mutta se ei silti vielä takaa sitä, että se onnistuisi, mutta jos mä epäonnistun, niin ei tarvitse tulla toista kertaa pilaamaan jahtia. No, ei nyt niin voi sanoa, mutta... Katsotaan. Älä suotta jännitä. Kyllä se, joka jännittäminen kuuluu asiaan aina. Niin, se on. Jokainen meistä ohitte on ampu. Ei semmoista miestä niin, ole, totta, joka ei ohi kyllä. Mutta... Niin jättänyt ampumattakin monta kertaa. No, ainakin minä. Niitäkin miehiä on kyllä. Oltiin hammastunturissa, piekkojahdissa ja 2 päivää tarvottiin, ja kun pääsin ampumatilanteeseen, niin rupesin jännittämään niin paljon, että ei voinut ampua. Mua on varmaan viimeksi jännittänyt 7-8 päivää. Niin, mua jännittää vieläkin. Niin, mä katson, ollaan erilaisia. Mutta joo,
Mennäänpä nyt eteenpäin taas. Niin. Joo. No nyt rupeaa kello olemaan sitten sitä hetkeä, että se on 6:30. Nyt mennään tuonne, siinä on 200-300 metriä matkaa. Joo, suurin piirtein 300 metriä. Vaan rupeaa jännitys tiivistymään, mutta hei, tärkeintä, kun mennään jahtiin, niin sullahan on ihan väärämoinen pipo. No niin. Mä en viittinyt tuosta, kun ei vaan osu pipoa, eikä tullut meidän passiin, mutta tämä, mikä voi mennä pieleen, niin se nimittäin edelleen voi mennä pieleen vielä. Kiitos. Ja sitten kun saadaan se kaato, niin sitten voi illalla ottaa siitä sitten kuksasta pikkusen vielä juomista. Pienet timpsut. Niin, omena mehua sitä voi ottaa. Kiitän. Pannaan tuo vielä nojaamaan tuohon, niin. Nyt kyllä pipo päähän. Juu, ja minä voin pitää sitä, mistä mä pidän kiinni. Pipo päähän, niin se jäi vielä kertoa, että missä me nyt ollaan oikein? Me ollaan Venäsjärven eräpoikien mettäsysmailla. No niin, ja kiitoksia unohto sanoa, että pääsin tämänkin kokemaan nyt, mitä tullaan näkemään. Joo, ei se kyllä on yleensä tapana tarjota niitä jahtia, kyllä. Kiinnostusta on niin. No niin, mahtava homma. Tämmöiseen pitää jossakin vaiheessa lähivuosina mennä, mutta ei vielä. Heti vaan. Kokeillaan nyt vielä tuolla ruutiaseella, mutta niin. Nyt on oikein pipo päässä. Mikä voi meillä mennä pieleen? Ei mikään. Pian nähdä. Hyvin yksinkertaista. Nyt siirrytään. Jahti mai. Mä menen tuohon passiin. Joo. Sun tuolla katot näkö. Joo. Sun noussut siellä viitalle. Ja sun koko matkalla. Koko matkalla tässä. Syönnyksiä. Joo. Niin me saadaan kato, kun otetaan, jos ne on tuolla pesässä, niin anna tulla vaan. Joo. Tiedätkö, jos se keskellä ajaa tulee taikka reunoja, niin seuraat vaan sen. Jos se tulee jotain reunaakin tuolta, niin tähtäät sitä koko ajan, että jos se meinaa, että se nousee, tiedätkö, penkalle, niin mut tuot heti. Joo. Ja koita ampua sillä lailla, että vedät tähän. Ja vähän ylhäällä, jos juomut sivusta päin, niin vähän ylhäällä, että kävis selkärankoon. Joo. Silloin se niitä katoaa siihen heti. Nyt on jännät paikat. Ei tässä mitään jännittää, kun nyt... Apuus se nousi nyt jo. Niin kuin käveltiin. Niin kävelysti. Kyllä, nimenomaan kävelysti. Kun tää menee tommosia pieniä poikkioja, niin ne on kato paskamaan, mutta jos sä näet, että se menee tonne, onhan siinä sekin mahdollista, jos pääset ihan hiljaa liikkuu, niin voit liikkua kyllä. Mutta silloin, jos sä liiku maidoton kautta tuolta, et koita, niin tää on ihan sivuot. Hyvältä näyttää, sun hienot paikat. Tuossa on penkkapesä. Tuossa? Joo. Mistä sä näet sen? Niin sä vaan tiedät sen. Joo, siinä on reijät. Joo. Mutta ei tästä mitenkään näe. Ei tästä mitenkään pysty päättelemään sitä. En tiedä, kun en ole käynyt tuolla väellä kävelemässä, että onko sieltä, kun monesti niillä on vielä niin kuin tuonne maallekin reikä, mutta just en ole käynyt kävelemässä siellä. Okei, siis siellä on. En minä kyllä mitään tuossa näe, mutta pitää uskoa. Mutta tänne on, näin kauaksi on turha tulla passiin. No, ei isäni. Joo. Ei isäni, koska katsot, kun syönnökset oli pääasiassa tuolla. Joo. Siinä yhdessä. Ja ne ei tänne asti tule, vaan ne pyörii tossa. Että vaikka se lähtee tulemaan tänne päin, niin se ei tuu tänne, vaan se palaa takaisin. Kyllä se on suuri todennäköisyys, että se voi katsoa tehdä, että se koittaa tuulta, että se saisi katsoa ajua. Ne. Jos sillä on hiukankin epäilystä, että jotain ei oo. Ne. Jotain tiiäks on vähän niinku lämmiläänsä, niin se koittaa sun tuulta pyöräyttää sillä, että se pääsis niinku tuulen alle. Joo, ja nyt tuulee kuitenkin. Tuulee just ihan niinku oikein. Joo. Mistä näin. Hyvä. Mutta ei mitään, me mennään tonne ihan. Joo, mennään. Vehkeet kaikki valmiiksi. Näin tehdään. Tämä on ihan helppo laji. No niin, nyt on kaikki valmiina. Nyt odotellaan 3 varttia, niin sitten ehkä voisi tapahtua. Ollaan lähellä, riilakolla nyt, luotipuolella.
Eikö sä lähdetäkin tapaa yhtään niin kaukaa? No niin, kello on nyt 19.15. Ollaan rauhoituttu. Ja odotellaan, mitä tapahtuu. Tää on kyllä huisin jännää. En varmaan osu. Mutta loistava paikka, kun on tämmönen puro vaan tässä. Ja tää on ihan mun laji kyllä. No niin, kello on nyt 19:30 ja aurinko laskee ja hienoa olla. Täällä on suhteellisen kiva keli. Välillä tulee tuulenpuuskia. Tää on melkein yhtä jännittävää kuin riistalive. Jos se tulee, niin mä jäädyn kyllä ihan vissiin. Mä oon käynyt kaikki skenaariot läpi tässä nyt, miten se voisi tulla ja mitä mä teen, niin yksikään ei ole onnistunut mun mielessä. Saa nähdä. Toivottavasti Jani ampuu sen. Nimi muutettu. Tää tehdä uusi pipo, että älä tule minun passiin. No niin, kello on 20.15 ja nyt on tyyntä ja aurinko rupeaa olemaan maillaan ja nyt pian tulee. Ihan varmasti. Ja noin siellä jo on. Ja oksassa kiinni tietenkin. Hienostihan se sieltä. Mä auta ja mä koitin näyttää. Mä oksat oli eessä. Mä näin sen siellä. Vittu, nyt täytyy olla vähän pikempi koukka. Vittu, kun tuo puu on. Ota, mä hain tuon omani. Ota hetki. Loistavaa, loistavaa, loistavaa. No niin, tulihan se meidän passiin. Kyllä he tuli. Minäkin näin sen tuolta, kun sä mulle näytit, että nyt tulee. Justiin tuossa nyt tuo oksa, mikä on iso, niin tuolta tiiraili, niin oli justiin takana. Pikkusen pää näkyy. Noi, ei tarvittanut minun mennä uimaa, eikä sun. Syödä kakka. Niin, kyllä, tää meni hienosti. Onnistuu. Oli vähän. On se. Paikka ampua, kun oli. Melkoinen mötkylä. Oli tuo kapula tossa. Tuolimainen kapula, sitä näkyy. Niin. Mä ajattelin, että se on pakko tosta vetää selkärankaa. Joo. Tippuiko sulla nuoli ensiksi? Putos ensimmäisen kerran, kun nokilta lähtenyt, kun laski jousta maahan, niin lähtenyt, oli huonosti nokilla. Mä ajattelin, että täskö se nyt meni. Tuli vilmille kaikki. Niin. Sanoit, että ennen 9 lähdetään. Että varttia vaille yhden. Joo. Mitä aika se kello on? 10 vaille. Niin. Se on, no varttia vaille. Tässä on oltu. Varttia vaille ammuit. No joo, sillä lailla mä meinasin, että me päästäis kotiin lähteen, niin varttia vaille 9. Nyt on oikea asenne kyllä, eikä huhhuh, minäkin jännitin oikein. 13 kiloa. Noni. Masserati. Se oli mahtavaa. Mä kuten joka hetken tuossa, mitä me tässä oltiin, reilu pari tuntia, niin koko ajan tarkkaavaisena. Mä olin ihan varma, että kohta se tulee ja kyllä jännitti. Oli kyllä mahtava, kun aurinko laski. Vielä kun olisi ollut tyynempää, niin älä muuta saa. Vähän siinä meinasi tulla tuommoinen. Tulla mullakin hiukan kylmä jo. Ei, mistä se nyt tuli oikein? Sen tuolta tuosta, tuossa on pesäreikä tuossa. Niin. Sieltä se sukasi, mä näin, kun ilmakuplat tuli. Joo. Ja tuli pintaan tuossa sitten. Se tuli tuossa pintaan, se tuon kapulan. Oliko se maalle pyrkivässä? Ei, kun se kato varmaan kuuli sen, kun multa nuoli putosi, kun mä niin. Siinä kato äkkiä ottaa nuoleja.
toinenkin vie, mutta me mennään nyt seuraavaksi tuon eri paikasta sulle se maja. Ei, niin keskiviikkona enää mennä. Ei, nyt lähdetään nukkumaan. ei tänään mitään, mutta kyllähän tämä intoa otti kyllä niin paljon, että heti on mukana. Heti on mukana, kyllä. Kyllä melkein pitää ottaa vaan haulikko. No, sä voit tehdä niin kuin sä itse haluat, mutta minä en tekisi niin. Eikö? Ai jaa, no en minäkään sitten tekisi niin. Mun pitää olla koeampumassa, että miten se menee niin kuin, noin lähelle. Juu. Ja mihin menee haulikko, jos ampuu kiikarin läpi. Se on. Se pitää testata kyllä. Että. Se on noin. Miten se tapahtuu? Mutta kyllä tää lakki vaan sopii jotenkin munkin päähän. Kyllä, mikä voi mennä pieleen, joo. Nyt on kato hyvä, kun lähdet sitä kotia ja otat sen, ei kuksan, vaan aasialaistyyppisen puisen juoma-astia. Ja vaat siinä omenamies vaan ihan tilkkasen vaan. Ja sitten alat niinku nauttimaan. Eikä se ollut kyllä tässä tämän reissu. Oli. Kiitoksia oikein paljon ja tällä mennään. Ja sitten keskiviikkona uudestaan. Joo. Näin tehdään. Loistavaa. Noin. Näin hommat hoidetaan.